Mä haluan opettaa sulle työkalun, jonka on itse todennut tosi hyödylliseksi silloin, kun työskentelee omien tavoitteiden kanssa. Ja se työkalu on visiotaulu tai vision board. Joskus käytetään myös sanaa unelmakartta. Ja ne voi olla vähän erityyppisiä työkaluja, mutta se mistä mä puhun nyt on visiotaulu. Ja se visiotaulu joskus mielletään niin, että se on joku taulu, mihin sä laitat kuvia. Ja sitten ne jotenkin vaan mystisesti ilmaantuu sun elämään ne asiat. Eli jos siellä on vaikka joku ihana lomamatka ja joku kallis auto ja mitä muuta sitä ihminen voi elämällään tarvita, joku aivan ihana puoliso, niin sitten kun ne on siinä visiotaulussa, niin ne jotenkin vaan niin kuin materialisoituu sun elämään. Niin ei se niin mene, ja se ei ole se, mitä mä tässä tarkoitan. Sen sijaan, kun tekee tavoitteita, niin on hyvä saada ne jotenkin näkyville. Se, että mitä kohti ollaan menossa, niin että se on helpompi muistaa joka päivä, että jos mä vaikka on tehnyt jonkun tavoitteen, että mä haluan säästää vaikka 200 € kuussa siihen lomamatkaan, niin mä näen joka päivä, että se lomamatkan kuva on siellä mun visiotaulussa ja mä muistan, että miksi mä säästän sitä rahaa. Sillä tavalla voi tehdä niitä tavallaan tuloksia konkreettiseksi itselle jo ennen kuin on saavuttanut niitä tavoitteita. Mä itse tykkään tehdä myös sellaisia fiilistavoitteita, että mä haen erilaisia fiiliksiä, hyviä tunnelmia ja mä laitan niitä sinne mun visiotauluun niin, että mä muistan, että itse asiassa tavoitteen saavuttaminen ei ole se juttu, vaan se, että mulla on se hyvä fiilis joka päivä, kun mä teen sitä. Eikä vaan se, että mä verenmaku suussa meen sitä mun tavoitetta kohti ja jotenkin elän sellaista sitkuelämää, että sit kun mä oon juossut sen naisten kympin, niin sitten jotenkin asiat olisi hyvällä tolalla, kun ne on hyvällä tolalla joka päivä. Ja mun mielestä siihen on myös tärkeä kiinnittää huomiota, että muistaa niitä fiiliksiä, mitä haluaa saada niiden tavoitteiden kautta, kun niitä kohti työskentelee. Ja sen takia mä oon puhunut jo aikaisemmin siitä, että on niin tärkeää mun mielestä, että ne omat tavoitteet pohjautuu omille arvoille, koska silloin kun työskentelee niitä tavoitteita kohti joka päivä, niin joka päivä tavallaan elää niitä omia arvoja sitä kautta. Visiotaulu tai unelmakartta tai tämän tyyppiset visuaaliset työkalut lähtee monesti siitä, että haetaan kasa lehtiä ja ruvetaan leikkelemään niitä lehtiä. Ja mä oon jotenkin itse vastustanut sitä ajatusta sen takia, että mä en oo halunnut, että mun tavoitteet ja mun elämä jotenkin perustuu sille, että mitä tämän päivän lehdistä voi ylipäätänsä löytää. Koska esimerkiksi sieltä löytää tietyn tyyppisiä sisustuksia, tietyn tyyppisiä kehotyyppejä, tietyn tyyppisiä lomamatkoja, tietyn tyyppistä lifestylea, mikä on nyt jotenkin in. Ja mä ymmärrän, että miksi ne lehdet on sitä täynnä, mutta mä en välttämättä halua, että mun elämä näyttää siltä. Ja sen takia mä itse tykkään työskennellä Pinterestissä, jossa myöskin on rajattu se tavallaan ne kategoriat, että mitä sieltä voi löytää. Mutta mun mielestä siellä on monipuolisemmin asioita. Ja toisinaan mä haen myös Googlen kuvahausta asioita. Jos mä oon esimerkiksi miettinyt, millainen mun unelmatalo voisi olla, niin mä oon hakenut Googlesta kaikenlaisia taloja niin, että se ei ole just se joku yksi talotyyppi, minkä mä voin löytää jostain dekolehdestä tai ehkä jopa Pinterestistä, vaan että mulla on niin kun oman mielikuvitukseni tueksi monenlaisia kuvia, mistä mä voin fiilistellä. Ja mä ajattelin, että mä tässä videossa näytän, että miten mä käytän Pinterestiä mun visiotaulun tukena, miten mä haen sieltä fiiliksiä ja erilaisia visuaalisia elementtejä, mitä mun mielestä on kiva laittaa siihen visiotauluun, niin että siitä tulee mielenkiintoinen ja innostava, koska se on mun mielestä sen visiotaulun funktio. Ja se vähän riippuu siitä, että minkälaisen visiotaulun sä haluut itsellesi ja minkälaisen sä tarvit. Mutta tässä voi esimerkiksi hyödyntää sitä, mitä mä oon aikaisemmin kertonut uuden vuoden lupauksista tai niistä tavoitteista, mitä voi tehdä aina seuraavalle vuodelle. Niin siellä oli ne 6 kategoriaa siinä elämän pizzassa. Sä voit katsoa se video, jos et ole vielä nähnyt. Niin sä voit hyödyntää niitä kategorioita, että etit niihin kaikkiin kategorioihin erilaisia kuvia. Ja mä itse tykkään tehdä niin, että mä haen kaikenlaisia kuvia, mistä mulle tulee hyvä fiilis. Sen ei tarvi olla just prikulleen heti se,
tavallaan se mun ajatus siitä, että miltä se lopputulos pitäisi näyttää, vaan tavallaan sen teeman, esimerkiksi hyvinvoinnin tai jonkun unelma-asunnon ympärille. Mä hain monenlaisia juttuja sieltä Pinterestistä ja kasaan ja paisutan sitä mun unelmaa ja sitä mun visiota. Ja tää ei ole nyt mikään Pinterestin maksettu mainos, mutta mä halusin tarjota tän idean ja työkalun, koska mun mielestä Pinterest on niin loistava visuaalinen työkalu nimenomaan tämän tyyppisiin töihin, unelmointiin, visualisointiin ja niiden omien tavoitteiden jotenkin konkretisointiin niin kauan ennen kuin on itse päässyt sinne tavoitteeseen, niin tavallaan voi nähdä sen, mitä on tavoittelemassa, kun on matkalla vielä sinne. Tervetuloa siis tänne Pinterestin maailmaan ja tarkoitus on näyttää, että miten tätä voi hyödyntää sen oman, niiden omien tavoitteiden tukena ja itse asiassa niin kuin visualisoinnin ja ehkä tunnelmoinnin tukena. Ja se, miten mun mielestä tämä Pinterest toimii parhaiten siinä, on nimenomaan niiden tunnelmien ja sen inspiraation kautta. Eli jos puhutaan nyt vaikka siitä työstä ja ajatellaan, että sulla on ajatus siitä, että sä haluaisit vaihtaa sun alaa ja ehkä haluaisit olla freelancer jonain päivänä. Sä voit hakea kuvia ja tunnelmia, jotka tukee sitä, mihin suuntaan sä haluat olla menossa. Me voidaan esimerkiksi hakea täältä erilaisia toimistoympäristöjä. Ja tää ei nyt tarkoita sitä, että sen kuvan, mikä täältä löytyy, pitäisi olla just nimenomaan se toimisto, niin kuin just sen näköisenä, minkä sä haluat, vaan siinä on ehkä joku fiilis, joku tunnelma, mikä kertoo jotain sun arvoista ehkä, siitä mikä sua kiinnostaa, mikä inspiroi sua, mikä innostaa sua. Ja tarkoitus on siis nimenomaan hakea niitä tunnelmia. Mun mielestä esimerkiksi tää kuva näyttää tosi kivalta. Tää näyttää siltä, että tyyppi, joka tekee täällä töitä, niin hän tykkää omasta työstänsä. Mun mielestä tässä näkyy se, että hänellä on itsenäinen työ jollain tavalla. Ja hän tykkää luonnosta, eli se luonto näkyy tuossa kuvassa mukana. Ja tässä on tietynlainen rauha ja ehkä selkeys, joka tulee tuosta suht siististä työpöydästä. Sellaisia fiiliksiä mulle tulee tästä kuvasta. Ja musta toi työpöytä näyttää siltä, että mun mielestä olisi kiva tehdä siinä töitä. Mä tallennan tän tänne mun visiotauluuni. Ja mä suosittelen, että hakee muutamia kuvia, mistä tulee sellainen hyvä olo. Nyt jos mä olisin vaikka freelancer, niin mä voisin tehdä työtä ihan missä vaan. Ja mä voisin hakea täältä Pinterestistä kuvia vaikka, miltä näyttää työskentely kahvilassa, jos se tuntuisi musta kivalta ajatukselta. Ja mä voisin tallentaa tänne mun visiotauluun näitä tunnelmia siitä, että minkälaista olisi tehdä työtä jossain muualla kuin siellä kotitoimistolla. Tai jossain toimistossa. Jos ei puhuta työstä, vaan esimerkiksi siitä, että minkälaisen lomamatkan haluaisi tehdä ensi vuonna, niin kannattaa hakea täältä, sanotaan, että mä haluaisin lähteä New Yorkiin. Mä voisin hakea täältä jotain hyviä fiiliksiä New Yorkista. Ja tallentaa niitä sinne mun visiotauluun. Tän sellaista, mistä mulle tulee sellainen innostunut olo, kun mä näen sen kuvan ja mä tavallaan saan sen fiiliksen, että minkälaista mun mielestä olisi jo olla siellä. Mä voin tallentaa niitä itselle, niin mä voin käydä niitä myöhemmin läpi. Ja mun mielestä se visiotaulu voi olla tosi iso. Siellä voi olla tosi paljon kuvia, sellaisia, mistä tulee hyvä tunnelma, hyvä fiilis. Tämä näyttää ihan todella kivalta. Ja sitten toisaalta, jos kyse on vaikka omasta hyvinvoinnista, niin voi hakea erilaisia asioita siihen liittyen. Varsinkin, jos on joku, vaikka joku laji mielessä, juoksu tai muuta, niin sieltä löytää kivasti kuvia. Ja siis Pinterest on siitä tietenkin suomalaiselle mahdollisesti haastava, että täältä löytyy englanniksi paljon paremmin näitä kuvia kuin suomeksi. Mutta kannattaa siis kokeilla kaikenlaisia hakusanoja. Nyt mä hain siis workout outfits
hakusanalle ihan sen takia vaan, että saisi niinku fiiliskuvia siitä, että kun on treenaamassa, niin miltä se voisi näyttää. Ja kuten sanottu, niin tarkoitus ei ole välttämättä siis olla juuri tämän näköinen nainen kuin tässä kuvassa, mutta se, että siitä tulee joku fiilis, joku innostus sulle, kun sä näet sen kuvan, mikä auttaa sua siinä sun omassa tavoitteessa. Eli nimenomaan haetaan enemmänkin tunnelmia kuin sitä, että se oma, tavallaan se oma tavoite pitäisi prikulleen näkyä siinä kuvassa. Motivational quotes hakusanalla esimerkiksi löytyy siis vaikka mitä. Ja mä itse tykkään siitä, että siellä visiotaulussa on myös tekstejä. Ja täältä voi hakea, jos sä tykkäät vaikka jostain tietystä kirjailijasta, niin täältä voi hyvinkin löytää vaikka mitä sen kirjailijan sitaatteja. Ja mun mielestä tää on monipuolisempi maailma kuin se, että sieltä naisten lehdestä leikkelisi niitä jotain otsikoita, mitä siellä nyt sattuu olemaan. Ja nämä sitaatit voi taas liittyä niihin eri elämän osa-alueisiin, niin kuin vaikka siihen uraan tai siihen hyvinvointiin tai johonkin ihmissuhteisiin. Riippuen siitä, mikä on sulle tärkeää niissä eri osa-alueissa. Ja tämä on sellaista työtä, varsinkin jos on visuaalinen henkilö, niin mitä voi olla oikeasti kiva tehdä läpi koko vuoden aina välillä. Etsii sellaisia hyvän mielen kuvia eri aiheista ja lisäilee niitä sinne visiotauluun. Ja täällä on nyt tämä visiotaulu, mitä mä oon tässä kokoillut. Ja täällä on näitä työhuoneita, täällä on vähän niin kuin erilaisia pukeutumistyylejä, täällä on vähän hyvinvointia, täällä on matkoja ja täällä on noita sitaatteja, täällä on vähän kotia, vähän sisustusta. Ja se, miten mä tätä visiotaulua sitten käytän, kun tänne kasaantuu näitä kuvia, niin on se, että mä katson näitä kuvia ja mietin, että miksi nämä on ollut mulle tärkeitä, mitä näissä heijastuu sellaista, mitä mä voin itse asiassa oppia itsestäni, mikä voi kertoa mulle siitä, että mikä on mulle tärkeää, mistä mulle tulee hyvä olo. Ja sieltä voi nousta jotain sellaista, mitä ei ole aikaisemmin miettinyt. Mutta se, mikä on tässä kaikkein tärkeintä, on se, että sä pystyt jollain tavalla visualisoimaan niitä tavoitteita. Vaikka se kuva, niin kuin mä sanoin, vaikka se ei ole välttämättä juuri se tismalleen, minkä sä haluaisit, mutta siitä tulee se fiilis, ja se fiilis on tosi tärkeää mun mielestä, kun mennään sitä tavoitetta kohti, koska se, että jos sä haluat vaikka uuden auton, niin se ei ole se auto, minkä sä haluat, vaan se on se fiilis, mikä se uusi auto tuo sulle, mitä sä itse asiassa aika usein tavoittelet. Ja kun sä saat sen fiiliksen tavallaan tästä kuvasta, niin sä muistat koko ajan, että mihin suuntaan sä oot menossa. Se auttaa myös niin kuin konkretisoimaan ja hahmottamaan sitä, miltä se tavoite näyttää sitten, kun se on toteutunut. Koska se muutenhan tavallaan kaikki asiat, mitkä tapahtuu tulevaisuudessa, niin ne on meidän päässä jonain mielikuvina niin kauan ennen kuin ne on tapahtunut ja toteutunut. Ja mä suosittelen, että ne kaikkein kivoimmat kuvat täältä, mistä tulee paras fiilis, niin printtaa ne ulos ja osta kehykset ja laita ne kuvat sinne kehyksiin. Ja ne sun sitaatit, mistä sulle tulee sellainen hyvä ja voimaantunut ja kiva olo. Mun mielestä siellä kehyksissä ei kannata olla aivan hirveästi kaikkea, koska silloin se saattaa tuntua siltä, että se vaan niinku kaatuu päälle ne kaikki tavoitteet. Mutta mun mielestä sinne kannattaa laittaa ne asiat, mitkä tuntuu sulle tärkeiltä, niistä eri kategorioista. Ja ne kuvat, mistä sulle tulee kaikkein paras fiilis, sellainen, että susta ehkä tuntuu, että sä vähän niin kuin olisit siellä jo. Kannattaa myös vähän miettiä se visiotaulun aikajännettä. Eli nythän tavallaan puhutaan niin kuin yhden vuoden tavoitteista ja miltä se visio näyttää sen vuoden lopulla. Mutta visiotaulun voi tehdä myös vähän pidemmälle aikavälille, vaikka 3 vuodeksi. Silloin sinne voi laittaa vähän erilaisia juttuja kuin se, että mitä ajattelet vuodessa voi saavuttaa. En välttämättä lähtisi tekemään sellaista tosi pitkän ajan visiotaulua, sanotaan 10 vuoden visiotaulua, ainakaan ainoana visiotauluna sen takia, että ne on niin pitkällä ne tavoitteet, että niiden tuonti tavallaan siihen arkipäivän tekemiseen voi olla aika hankalaa.
niin sen takia kannattaa olla pikkasen lyhyempi se aikaväli, jolle näitä tätä tavallaan life designia tekee, koska silloin myös on helpompi nähdä, että mitä mun tarvitsee tehdä huomenna, jotta mä oon menossa tota asiaa kohti. Mä ajattelin, että mä näytän tähän loppuun vielä esimerkin mun henkilökohtaisesta Pinterestistä, johon mä oon siis vuosia kerännyt kaikenlaisia kuvia. Ja mulla on siellä sellainen kansio, jonka nimi on Hyvän mielen kuvat. Ja mä oon kerännyt tänne kaikenlaista, mitä on tullut vastaan, mistä on mulle tullut hyvä olo, kun mä oon katsonut sitä kuvaa. Se ei välttämättä liity mitenkään mihinkään tavoitteisiin, mutta sellaisia kuvia, missä on ollut jotenkin hyvä tunnelma ja hyvä olo. Ja mä kerran katsoin näitä kuvia ja mietin, että jos mulle tulee tällaisista asioista hyvä mieli, niin minkälaisia tavoitteita mä voisin rakentaa niin, että mä voisin saavuttaa niitä hyviä tunnelmia ja sitä hyvää oloa, mikä mulle tulee näistä kuvista. Ja onko mulla itse asiassa sellaisia tavoitteita, joita mä en ole aikaisemmin tullut ajatelleeksi, ja sellaisia arvoja, jotka näkyy näissä kuvissa, mitä mä en vaan välttämättä ole huomannut. Esimerkiksi mä huomaan, kun mä katson näitä kuvia, että täällä on tosi paljon sellaista rauhallisuutta läsnä, täällä on tosi paljon luontoa, täällä on sellaista pysähtyneisyyttä, täällä on esteettisyyttä. Ja mun mielestä, jos miettii sellaista pidemmän aikavälin visiotaulua, niin se voisi hyvin olla tällainen hyvän mielen kuvat taulu. Eli tämä on se idea, miten mä käytän Pinterestiä ja anna itsellesi aikaa siellä. Ota vaikka iso kuppi kahvia ja anna itsellesi pari tuntia käydä läpi erilaisia kuvia, asioita, mitkä inspiroi sua, ja laita niitä sinne muistiin itsellesi. Ja kun sulla on hyvä kokoelma asioita, niin mitä mä suosittelen on se, että printtaa ne kuvat ulos ja laita ne oikeasti johonkin. Mä siis itse yleensä ostan taulun kehykset ja laitan ne sinne lasin alle, ne kuvat johonkin kivaan järjestykseen ja pistän sen seinälle oikeasti. Koska sitten kun mä joka päivä jossain kohtaa mun silmät osuu siihen mun visiotauluun, niin mä koko ajan muistan, että mitkä asiat itse asiassa oli mulle tärkeitä tänä vuonna, mitä kohti mä oon menossa, miksi mä teen niitä asioita, mitä mä oon tekemässä. Koska se helposti unohtuu siinä arjessa, että miksi mun täytyisi nyt lähteä sinne lenkille, mutta sitten mä muistan, että ai niin, mulla on se tavoite, että mä haluan juosta naisten kympin. Et sen takia mä oon tekemässä sitä. Tavallaan ne tavoitteet ja se koko isompi visio pysyy koko ajan mielessä, kun se on siinä näköpiirissä. Toivottavasti tästä videosta oli sulle hyötyä ja käyt kokeilemassa, että miltä se sun visiotaulu voisi näyttää. Ja oikeasti rohkeasti tallenna sinne kuvia, mistä sulle tulee hyvä mieli, ja printtaa ne ulos sun seinälle. Ja välittämättä siitä, että kuka näkee, että mitä sulla on siellä. Itse asiassa mä oon huomannut, että aika monet ihmiset, jotka tulee kylään, niin ne menee katsoa mun visiotaulua ja ne saattaa saada inspiraatiota siitä itsekin. Sen sijaan, että ne alkaisi kyselemään, että no miksi sulla on täällä tällaista ja eihän tää nyt ole realistista tai jotain muuta negatiivista, vaan ne haluaa tietää. Ja sit kun mä kerron niille mun visiosta, niin samalla mä myös taas sanotan sitä myös itselleni, että mitä mä haluan, miksi mä haluan, mitä kohti mä oon menossa.